Meillä on taas yksi rekkakuski jumissa tuolla mäessä, eri paikassa kuin ennen. Lähdetäänpä kahtamaan minkä näköistä touhua sillä. Oli kuulema portti mennyt kiinni tuolle. Sehän oli lähtenyt perruttamaan sitten ja kärryiset eteni kesärenkkat. Liekkö ulkomailla ne rekka, en tiedä sitä. Saattaa olla suomalainenkin. Niin. Perruttamaan sitä mäkiä alaspäin, niin sehän oli sitten kun nähnyt, että se menee ojaa. Se ei tietää pitkin osata perruttaa, niin se oli polkassut jarrun, niin sehän oli lähtenyt luistamaan ja luistanut ojaa sen verran vaan. Vetoaalo ilmeisesti on tiellä. Käydä viemässä sinne hiekkaan. Ja se eilen iltapäivällä sen mäen siitä hiekotin. Ja nyt sitä pitää olla kuulemma lisää. Ja olisi sitä tietenkin pitänyt olla jo tunti sitten, vaan tässä on ollut muuta hommaa. Kiireellisimpiä hommia kuin kytätä jollain rekkakuskia. Vaan katsotaanpa, onko täällä enää mitään jäljellä, vaan hiekotettaa siitä huolimatta. Mennään sitä nyt haettuna pallerehtävästi. Meelis. On sen näköjään tuohon vetoauto tuossa. Oli paha eestiläinen, minähän arvasin. Ja varmasti saatana kesärenkkaat on tällä hetkellä. Onpahan nyt talvirengasta saatana nähnytkin. Semmosta se on. Jaa, puhelinkin saati. Markku. Joo, minä olen tässä parrella hiekottamassa tätä. Niin, eilen iltapäivällä mä tämän hiekotin ja eipä sen näköjään aata, kun tällä näkyy tällä eestiläisellä olevaa aivan sliat kesärenkkat alla. Niin formula, niin kuin formula-autossa. Niin. Olen 34 vuotta. Tai niin kuin olin töissä sillä 34 vuotta. Hönnämässä. Ei niin kauan sitten kuitenkaan. Minähän olisin jo 100-vuotias. Alkaa tehtyä nuo kiireellisemmät, niin. No ilmeisesti se on perruttanut, kato kun portti mennyt kiinni, niin se on lähtenyt perruttaa ja se on sitten polkaisun jarruun ja se on lähtenyt luistaa ja se on luistanut. Ja nyt se on sitten yrittänyt estää, että sen nyt kyttää, niin se on painunut vaan syvemmälle ja syvemmälle. Se olisi pitänyt heti tuota niin. Tuossahan tuo pyöri kuin sekaava tukossa. Niin. Jospa sieltä sahalta tulee, kyllä ne ainakin näkivät, että minä tänne menin. Joo. Minäpä niin koitan tässä alla vähän niin kuin haettuna. Niin. Katsotaan, miten pitää saadaanko tätä ylös, vaan pitääkö siihen soittaa hinnasauto, että jos
hyvin. On sen verran ollut jäässä, kun sulla on ikkunat tuolla kyydissä ilmeisesti. Joo, että ei kovin painava pesä. Kyllä se tuolla rajalla pitäisi tuota niin olla semmonen porttikielto näille. Että tuota niin. Tänne ei kesärenkalla mitään asiaa. Se kannattaisi muuten vettä. Siinä suoppi vähän miettiä. No, on siinä aika hiekka. Toisella vetäisi tuolta keolasta ja toinen sitten vetäisi tuota, niin, tästä sivulta niin, tuota peräpahalusta, niin se voisi ehkä onnistua. Mitä sinä tuolla olet? On sinun trossi. Me tulee toinen kone, kaksi konetta. Vedettäis te kahdella. Otetaan. Eihän siltä luonnistu suomen kieli. Ei suomen sanota, vaan näkyy sen ymmärtävän. Ja kukaanpa nyt ei suomia ymmärtäisi. Jos ei muuten, niin rupeaa noitumaan, niin kyllä ne sitten ymmärtää. Joo. Aa, sillä on ikkunoita kyysi. Ja sehän tuo näkki, että se on ensin mennyt tuohon reunaan ja... Sitten se on tuota niin... Että lähempää ajaa ylämäkkeen, vaan eihän se nouse. Olisi kannattanut olla tarkkana. Sitten kun sitä vähän aikaa juputtaa eestään, niin tuollahan se on ajan pohjalla. Jos kannattanut, kun näkee, että ei, tuota, niin se ei menee vaan tuonne penkkaan ja penkkaan, niin
pyssättää siihen ja soittaa siihen lapussa olevan numeroon, että homma pätänee nyt hinnassa. Paljon vähemmällä olisi päässyt. No, otettapa sitä toista konetta, jos se tulisi joskus. Minäpä sammutan vähän sitä. Joo, tässä lisää hiekkaa siinä.